Jaaha, <mukkaan> mm. <mukkaan> <Näittää syksyä. mukkaan> ja se olisi taas maanantai-päivä täältä Pasilan lonkerotaivaan alta. Olemme täällä studiossa, mutta emme kaksin. Meillä on tuota, täällä studiossa vieraan tyyppi, jota ihan yleisradio on tituleerannut entiseksi kärkiryyppääjäksi. Tervetuloa, Katri. Kiitos hienosta esittelystä. Olen ylpeä tästä tittelistä. Se on paras M titteli, miltä, mikä mulla on. Miltä tuntuu, että Yleisradio, Suomen oma media, kutsuu sua kärkiryyppääjäksi? No sehän on niinku termi, minkä mä ihan itse ominut. Se tulee itse asiassa temppareista. Että olisiko ollut neloskaudella Minna. Minna oli temppareissa ja hän silloin oli silleen, että hän on kärkiryypää Ja mä samastuin hänen silloin tosi vahvasti siinä kärkiryyppäämisessä, mutta sitten kun lopetin juomisen, niin musta tuli ex-kärkiryyppääjä. se ihan on ihan, ihan niinku kuten kuten. itse kleimattu. Mut, mut mulla on yksi kysymys. Hieno paita, mitä teet työksesi. <laughs> kiitos, kiitos. Mä tota uh, fiilaan Kimi Raikkosen mediapresenssia tosi paljon. Onhan Kimi Raikkonen, eikä se ole mikään On, mikä on, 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 on. Kimi Raikkonen. Toi, <laughs> toi, toi, <laughs> toi, toi. <laughs> toi on ihan niinku törkynen paita. Toi, toi. Niin toi on, on niinku työn. sellainen, et, tiiä, et sä, Tu, niin kuin, et kun sä näet, että sä oot vaan silleen Mä oon aika törkönen muija. Niin <laughs> sopii. Hyvä valinta. Mikä se sun toinen kysymys on? Mitä oli teet se? työksesi? Mi, mi, niinku, mikä sun nykyinen mm -hmm. meininki on? Mun nykyinen meininki on se, että multa tuli elokuussa ulos mun esikoiskirja Aamu ilman darraa. Ja sitten minä ja mun rakas kollegani ja yhtiökumppanini Laura Vateen me pyöritetään sellaista darravapaa yritystä, jonka alla me järjestetään esimerkiksi alkoholittomia yökerhoklupeja, eli Sober Furiousia. Ja äh, no niin, niin hyvin paljon pöhistään tästä alkoholittomuudesta, mutta ei silleen, että, että wellness ja hyvinvointia suorittaminen, mm -hmm. vaan silleen, että voi reivaa, voi pitää hauskaa ja alkoholittomuudella itse asiassa olla mitään tekoa sellatteen hyvinvointiskenen kanssa. Niin että vedä ne erilleen, vähän niin kuin toisistaan? Että se, että Joo. sä et käytä alkoholia, ei heti meinaa sitä, että sä oot niinku fitness ja sä teet tätä ja tätä ja tätä, tätä käyt joka päivä salilla. Just näin, koska tota, silloin kun mä lopetin juomisen, niin nimenomaan toi ajatus haittaisi mua, että mä haittaisi tosi paljon se kela siitä, että millainen on raitis ihminen, onko se niinku hengellinen ihminen, hmm. äh, pitääkö mun polku juosta, pitääkö mun juoda mä vihaan viher muuteita, mä haluan juoda niitä, mä haluan juoda kaljaa, että tavallaan Yritetään ehkä luoda siihen enemmän vaihtoehtoja, hmm. että miltä raittius tai vähän alkoholisuus tai ihan miten nyt vaan sen hmm. haluaa paketoida, että miltä se voi näyttää. Nyt jengille, jotka ihmettelee, että mistä me oikein nyt puhutaan täällä, niin mä voin antaa teille pienen tota briefin. Eli ö, tänään, tänä herran päivänä ö, ilmestyi useisiin eri medioihin ö, Retkikunta Jäämerelle sarja, jossa minä ja Lloyd Lipiso sekä kuusi meille entuudestaan tuntematonta ö, nuorta miestä, niin tota, lähdimme eräretkelle ö, tota, Norjan Pykeijaan. Ja tota, tällä retkellä ö, mä hajosin totaalisesti, henkisesti sekä fyysisesti ja tota, itkin silmät päästäni, kun ensimmäistä kertaa elämässäni 29-vuotiaana myönsin kameroiden edessä, että Aleksi Rantamaalla on alkoholiongelma. Ja tota, se oli ö, mulle todella pysäyttävä kokemus. Ja nyt tämän pohjalta, ö, vähän niinku tukeakseen tätä ö, eräsarjassa ö, tota käytyä keskustelua, niin me todettiin, että olisi hyvä käydä tässä podcastissakin ihan niinku aitoa rehellinen keskustelu alkoholista. Ja tota, mä oon nyt. En nyt sataprosenttisen valmis, mutta mä oon suhteellisen valmis kertomaan niin oman tarinani. Ja meillä on täällä vieras tosiaan paikalla, jolla myöskin on oma tarina. Ja Jesselläkin on varmaan jotain sanottavaa tähän aiheeseen. Mutta mä voisin lähteä siitä, että öö, mä lueskelin vähän tätä Aamuilman Darraa kirjaa. Tai siis mun piti vaan selailla sitä läpi, mutta mä huomasinkin, että mä jäin jo niinko, ensimmäisten sivujen aikana koukkuun, koska mä samaistuin niin helvetisti. Ja tota, <coughs> mä, mä, en siis lue lainkaan kirjoja. Kirjat ei ole yhtään mun juttu, mutta tota, tossa aamulla, niin siis me, meillä se myös bussista, kun luin sitä, niin tota, voit sä vähän kertoa, mistä aamu ilman darraa kertoo? Joo. <coughs> Mä, mä oon jotenkin vähän nyt liikuttunut tuosta, tai siis te, vähän, vähän niin kuin sun puolesta. Sä et vaikuta kauhean liikuttuneelta, mutta mä oon, koska, koska muistan niin kuin noi kelaat ja ton ajan tosi hyvin kukkipuili-juttujen kanssa. Ja, ja siitähän se Aamoilma Darva kertoo. Öö, se lähtee käyntiin tavallaan sellaisista keskusteluista, mitä mä en ollut koskaan vierehellisesti käynyt. Öö, mitä mä olisin halunnut käydä, mutta mä en uskaltanut, koska mun oli tosi vaikea hyväksyä sitä kelaa siitä, että, että mulla olisi alkoholiongelma. Ja... Se lähtee käyntiin Vapusta 2017, kun mä olin 28-29. Ja siinä on kaksi tarinaa. Siinä on tarina, jonka mä kuvittelen, että mitä mun frendit ja työkaverit näki, keiden kanssa juhlimassa Vappua. Mä en tietenkään voi tietää, koska äh, ne on subjektiivisia kokemuksia. Ja sitten siinä on se toinen tarina, jonka mä tiesin tapahtuvan siinä rinnakkain. Että mulla oli ihan sikahauskaa, äh, oli hiukset mintissä, äh, olin hyvää dokausseuraa mutta kun mä lähdin sieltä baarista, mitä me oltiin, me oltiin laulamassa karaokea, niin mä en lähtenyt hiimaa, vaan mä otin taksin psykiatriseen päivystykseen. Ja yritin hakea apua, vaikka en samaan aikaan halunnut myöntää, että mulla on alkoholiongelma. Ja se oli jotenkin tota... Se oli hauskaa, <laughs> tai siis hauskaa ja hauskaa, niin kuin, että... Mä menin baarista Senaatin torin jonoon ja siinä on 45 minuutin niin taksijono. Ja ainoa, mikä mua ärsytti, oli se, että mä en niinku varannut bisseä siihen niinku jonoon. Sitten kun mä viimeinkin pääsen siis siihen... Just toi. Odotusbisse. Odotus Niinko ja on... siirtymäbisse. Joo, joo, ja sä kirjoitit sen kirjan, että äh, sulla oli, teillä oli kahden kilsan kävely, niin sulla oli sitä varten varattu, siis aika, aiemmin tätä, niin sulla oli sitä varten varattu bisse per kilsa. Ja I fucking feel you. Niin siis, Siis pelkästään niinko, himasta himasta bussipysäkille siirtyminen. Kerkeekö tässä juomaan bisse? No kerkeekö? Kerkeekö? Ja sit taskus on vielä yksi. Ja bussissa täytyy mennä sinne taakse, että sä pystyt dokaa siellä. Joo, joo, jo, mä tiedän nämä niin hyvin. Joo. joo ja sitten kun mä viimeinkin pääsin siihen tota, taksiin, niin sit siihen tulee jotkut jäbölit silleen, että hei, että et, et, voi, me, voidaanko me hypätä samaa matkaa, että me jatkoille. Ja sitten mä oon että joo, joo, tänne vai et ei tässä enää mikään kiire. Ja kun mä pääsen sitten sinne psykiatriseen päivystykseen ja tapaan sairaanhoitajaa, niin me niinku puhutaan vaan ihan silleen. Mä olin toki niinku humalassa ja mä yritin vähän niinku kleimaa sitä, että hei, että nyt on vappu, että kaikkihan juhlii tänään. Kun hän kysyi, että ootko sä juonut tänään, ja mä sanoin, että no tottakai mä oon juonut tänään tuon Niinku <laughs> kaikki juo. Mutta se meni niinku tosi hyvin. sitten siinä ähm, vastaanoton lopuksi hän on silleen, että no mä nyt kuitenkin puhalutan, sinut, että on kai osa jotain protokollaa. Tai niin se ainakin sanoi mulle, mutta mulla oli myös vähän semmoinen olo, että puhalluttaakohan se nyt, niin kuin no mulle noin vaan sen takia, että, että mä jotenkin hermostuisi. Ja sitten mä puhalsin niin 1,85 muistaakseni siinä. Ja siinä vaiheessa oli mennyt jo kaksi tuntia vikasta alkoholin juomasta. Mä olin juonut koko päivän, mä olin juonut eilen. Ja sitten se on vaan silleen, että niin, että, että kun sä oot 150 senttiä pitkä mimmi, että tajuut sä, että on niin huoneessa – on sun kokoisia mimmejä ja ne ei ole siellä puhumassa niiden burnoutista, vaan ne on siellä vaan niin selviämässä niin yep. myrkytystilasta. Ja se oli ehkä semmoinen pieni sysäys siihen, että, että mulla alkoi vähenee dokaaminen, mutta ei se mitenkään lopettanut sitä siitä. Mä dokasin vielä itse asiassa puolitoista vuotta vai kaksi vuotta ennen kuin mä sitä lopetin. Ja no niin, long story short, tästä kertoo muilman darraa. Se kertoo siitä ajasta, kun mä vielä join ja sitten siitä ajasta, kun mä halusin lopettaa, mutta en uskonut olevani valmis ja sitten ehkä sitä kautta jonkinlaiseen hyväksymiseen. Se on semmoinen hyvin niin keskeeräinen tarina. Kirjoititko sä äh, sitä sinä aikana, kun sä vielä joit vai vasta juomisen niinku, lopettamisen jälkeen? Mä aloitin kirjoittaa sitä kaksi vuotta juomisen lopettamisen jälkeen. Okay. Mutta mä oon kirjoittanut aina tosi paljon, että mulla on niinku löyty puhelimesta vähän kaikenlaista kamaa, mitä sitten tajusin, että voi käyttää tässä yhteydessä. Tota, mä voisin jakaa yhden oman tarinan tuosta tosta niinku, äh, avun hakemisesta Ni, ää, se oli porjatsit tota 2019 eli ennen koronaa ja tota se on varmaan mun niinku, suurin alkoholi niinku, saavutuksen me me en mä tiedä miksi mä sanon me, koska minähän siinä olin tämä niinku syyttävä tekijä, niin tota ihan oma-aloitteisesti niin vedin neljän päivän kellon ympäri rannin ja siis kaikki mahdolliset alkoholit mitä vaan niinku maailmasta löytyi. Mä siis mä olin niinku sieni, mä vedin kaiken ja niinku yössä nukuttiin ihan maksimissaan neljä tuntia ja saman tien kun silmät aukes. niin ensimmäisenä siin oli joku juoma jo valmiina odottamassa, että mun ei tarvi edes nousta tästä friendin sohvalta ennen kuin mä saan sen juoman auki. Koska mä tiesin, että jos se juoma ei aukee tässä niinku minuuttien kuluessa, mm -hmm. niin se olo tulee. Se olo, vittu se tulee. Ää, ja tota, neljä päivän ihan älytön ränni. Viidentenä päivänä mä herään ja mulla ei ole koskaan elämässäni ollut niin huono. Siis fyysisesti sekä henkisesti. Ja tota, tätä darraa, tää, tää olisi tosi pitkä tarina, mutta tota, ö, sanotaanko nyt näin, että on ollut ateisti jo niinku, 15 vuotta, mutta tota, ö, rukoilin muun muassa Jumalaa. Joo. Että tota, et tän täytyy niinku, loppua ja ihan siis kyssit kävi mielessä, että mulla on niin huono olla, että mun pitää varmaan niinku, että pitääkö mun tappaa itteni tässä. Ja tota, ö, neljännen darrapäivän iltana mä totesin, että mä en niinku tästä yksin sairaalaa ja tota, väännän siellä itkua ja mä on mä haluan tappaa itten, mulla on niin huono olo. Ja ne on sillä että Aa, pieni hetki. Näpyttelee koneella, sitten se tulostaa jotain. Mä okei, okay, WhatsApp, Sitten se antaa mun lapun käteen. Hengitysohjeita. Sitten mä oon, se sä... Siis mä tuun tänne sillä että mä oikeasti kyssään ihan just ja sanot ja... mulle ohjeita, miten hengittää. Että anna mulle nyt joku pilleri tai jotain. Sitten no ehkä jotain. Ei saa jotain perusketipinoria tai jotain. Mä menen himaa, otan sen ketipinori, sammun saman tien ja seuraan päivän. Viidentenä päivänä Darra oli pois. Viidentenä päivänä Viidentenä. Mä, mä, Mäkin sain <laughs> ketipinori muuten silloin. Se on, joo. Siis ketipinori on kyllä niin meemilääke oikeasti. Se on. Hei, saanko tähän väliin kysyä, että Jesse, mikä sun alkoholisuhde on? Öö, no tota, tossa kesäkuussa, tämä on kuin, kuin, alusta lähetään. Sanotaan näin, että mä oon nähnyt alkoholin käyttöä ja alkoholin liikakäyttöä, väärinkäyttöä ihan siitä asti, kun mä oon ollut pieni lapsi. että mulla on ollut läheisiä ihmisiä, jotka on käyttänyt paljon alkoholia ja vielä tänäkin päivänä käyttää, eikä niin kuin myönnä sitä, että on alkoholiongelma. Että se on joka päivästä se käyttö ja on ollut hyvin lähellä niin näkemässä sitä, mitä on päihteiden väärinkäyttö. Mm. Ö, niin itsellä, mä en ikinä ollut koukus niin kuin mihinkään päihdeaineeseen, nikotiiniin, äh, alkoholiin, mihinkään. Ei mulle ei ollut ikinä mitään ongelmaa. Mut sitten tota, silti mä oon aina käyttänyt alkoholia. Sille viihde käyttänä. Kolme, kolme kertaa kuukaudessa, neljä kertaa kuukaudessa, pari bisseä, pari sauna bisseä viikonloppuun ja tälleen näin. Ja mä huomasin tässä ehkä kesäkuussa nyt tänä vuonna, että että mun on pakko juoda se pari sauna niinku viikossa. Ja se niinku, no, Siitä, niinku se, siitä tuli sellaista, että niinku, mulla ei ole ikinä ollut mistään päihdeaineesta sellaista haluu, että mä haluu, että niin sellainen sisäinen halu siihen aineeseen. Niin sit kun mä huomasin sen, että mä käänsin himassa sauna päälle ja sitten mä olin silleen, että nyt niinku tekee mieli bissee Ja mä kävin ostaa kaupasta. Niin siinä vaiheessa mä tajusin, että tää on niinku, että tää ei ole iso ongelma, mutta tää on ongelma. Ja mä haluan, että mun itsehillintää on siinä tasolla, että mä pystyn vaan tehdä sellaisen katkaisun, että mun, mun ei tarvit niinku juoda, mun ei tarvitse tehdä tätä tai tätä. Mä voin tehdä ihan mitä mä haluan, mitä mä päätän. Niin sit silloin mä päätin, että tota, mä sanoin itse asiassa mun puolisolla ja mä käytiin tästä pitkä keskustelu. Ja sekin oli huomannut ja se oli kommentoinut sitä, että, niinku, että onko sun aina pakko ottaa saunakallia ja sit tota, tai muutama saunakalli. Ja mä olin, että itse nyt mä niinku lopetan alkoholin käytön kokonaan. Et ihan, mikä ihan se on? Ihan tosi. Ihan cold, turkey. Cold turkey. Eikö? cold, turkey. Joo, cold joo. turkey. Ja silloin kesäkuussa mä olin, että, olikohan se vittu kesäkuu? He heinäkuu, ehkä heinäkuu. Heinäkuun lopussa suunnilleen. Mä en enää muista tarkkaan. Mutta joo, heinäkuun lopussa, sanotaan näin, niin mä silloin sanoin, että nyt se loppuu. Nyt mä en niinku juo enää yhtään kaljaa. Pum, se on Ja Ihan vaan saunabisseen takia. Joo, saunabisseen takia. Villi. Ja sitten me käytiin niinku friendien kanssa, sunkin kanssa jonkun verran kesällä. Joo, kyllä. Ja otettiin, aina kun me hengattiin, niin me käytiin safkaa ja juotiin pari bisseä. Ja se oli sellainen, että pikku sellainen humahus siihen päälle. Ja se niin kuin... Seitinohut. Se haittas mua, että mä en pystynyt olla juomatta. Hmm. Niin sit silloin mä päätin tän ja ö, sen jälkeen mä itse asiassa oon ollut yhdessä häissä... Ö, yhdessä toisissa bileissä ja sitten mä oon ollut ulkomailla Ranskassa. Öö, ja yhden kerran oon ottanut alkoholia ja se oli Ranskassa champagne -lasillinen. Ja silloinkin, kun mä join sen, niin mä olin, että tää, että aika kultaa muistot. Mä muistan, että oli paljon niinku, parempaa. Champagne paljon parempaa. Tää on niinku, että jumalten juomaa. kunnon champagne ranskalais champagne. Ja sit mä oon vaan, että tää on ihan paskaa. Tai sille tuli sellainen fiilis, että niinku, mä katson sitä lasiin, mä otan pari hörppyä, mä että en mä niinku haluu. Ei ole mun juttu Ei tää ei oo vaan mun juttu. En, mä en haluu. Ja sit mä en juonu enempää. Boom, that's it. Ja nyt mulla on 16 vai se, tai taitaa olla 17 viikkoa nyt heittomerkeillä ilman alkoholia miinus se yksi champagnelasi. Joo. Et niinku, ollut tosi hyvä fiilis itsestäni. Ö, lähtenyt ehkä sellainen tietynlainen aivosumu. Et kun on joka viikko ottanut se pari kolme bisseä, sitä alkoholia on veressä, sun keho tottuu siihen, että sitä on siellä veressä, niin sit kun se on lopettanut, niin on ollut kyllä tosi hyvä fiilis. Ja kyllä mä muistan, kun mä olin 20-vuotias, ehkä 21-vuotias, ja mä aloin sille keskittyä täyspäiväisesti siihen duuniin ja yrittämiseen ja someen ja tälleen näin. Ja mä jouduin sanoa frendeille sit, ja halusinkin sanoa, että mä haluan tulla bilettää. Mä, mulla ei ole aikaa. Mä tein duuni viikonloppuisin. Niin kyllä mä menetin paljon kavereita. Niin kuin sellaisia ihmisiä, joita mä olin tuntenut Tää. jostain 9 asti. Mulla tätä... tulee tästä niin paljon ajatuksia, mä en kestä. Ah, joo. No, tätä mä kysyä Katrilta, että kun sä teit päätöksen jättää alkoholin taakse, niin jäikö myös porukkaa taakse tämän päätöksen myötä? Jäi, mutta ei muttei ketään tärkeää. Et... et, et vastaa? <laughs> vasta mulla on, mä, mua, mä en halua sanoa siunattu, mutta siis mua on siunattu tosi todella helvetin siisteillä ihmisillä mun elämässä. Se on, niinku, se on mun vahvuus, että mun elämässä on niin siistejä tyyppejä. Ja ne mun ystävät on sellaisia, että jos sä jotain sanot, niin he ottaa sen niin tosissaan, eikä he lähde vääntämään siitä. Mm. Tai tavallaan, että vähän niin kuin monissa muissakin jutuissa, että on niin kuin vapaus identifioitua ja, ja, jotenkin vapaus päättää uudelleen ja uudelleen, kuka sä oot ja muut arvostaa sitä tekemättä siitä pilaa. Ja tota, mutta silloin kun mä dokasin, niin mulla oli paljon dokausfrendejä. Ja sitten kun mä lopetin juomisen, mä tajusin, että mä oon tuntenut tämän ihmisen seitsemän vuotta. Mä en ole koskaan nähnyt sitä selvinpäin. Ei me ikinä tehdä mitään muuta kuin istutaan bissellä. Tai sitten on niitä frendejä, keille soitat vasta yöllä. Ja sä tavallaan niinku luulet, että teillä on joku läheinenkin ystävyyssuhde, koska te jaatte jotain diippejä juttuja jossain Vaasan kadulla baarissa. Mm. Mutta et sä niille niinku selvinpäin soittaisi, koska mulla ainakin oli jonkinlainen niinku häpeä ja vähän semmoinen, että mitä mä sitten tekisin ton tyypin kanssa selvinpäin. Mä et niin tiedä. Mm, mä en niin mulla Mulla oli pari toi fiilis. Joo, et, et sellatteet jäi. Plus mä poistin itteni sellaisista ryhmächateista, missä siis oikeasti vaan kyseltiin niinku Kaljalle seuraa. Et mulla on mm -hmm. oli sellatteet, sellatteet ryhmächatteja, missä ollaan vaan tiedä että hei lähteekö joku tänään. Niin ne jäi, mutta... Niin kuin mä sanoin, niin ei siinä ollut ehkä mitään niin tärkeää. Ja edelleen niinku, ei, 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 ei mulla mitään heitä vastaakaan tai siis sillee, mutta, mutta huomas vaan, että se oli ehkä niinku semmonen alkoholin ympärille, dokaamisen ympärille kuroutunut ihmissuhde. Ihan sika hyviä tyyppejä, mutta kuitenkin. Joo siis mulla tulee välillä somes niinku just kyssäreitä, että hei, että missä toi tyyppi on? Hei, miksi sä et enää hengat ton tyypin kaa? Niin jengi aina luulee, että siinä on jotain niinku tai jotain sellaista, että teillä menee eh. sukset jotenkin ristiin. Mutta silleen, että kun sa kasvat aikuiseksi ja vuosi vaan vieri ja vieri ja vieri, sä huomaat, että sä kasvat joistain ihmisistä sille erilleen. Että niillä on niin erilaiset jutut niiden elämässä meneillään, sulla on erilaiset jutut sun elämässä meneillään. Eikä siinä ole ikin niinku hard feelings. Että silleen, että niin. moikataan, kun tavataan, mutta ei meidän tarvi niinku hengaa väkisin. Niin sit se ne. on jotenkin vaikea selittää ihmisille. Että miksi mä hengaan esimerkiksi mun vanhojen frendien kanssa, kenen kanssa me ollaan joskus tehty vaikka jotain somea tai hengattu joskus tosi paljon ja tälleen, niin Silleen, että elämä vaan menee eteenpäin ja ajat muuttuu, sä muutut ihmisenä, sä alat ajattelea asioista eri tavalla kuin sä kasvat. Ja sit sä vaan niin kun, ajaudut erillään niistä sun friendeistä niin sanotusti. Mä tykkään tosi paljon sellaisesta sanonnasta, että, että there's friends for a reason, there's friends for a season, and there's friends for a lifetime. Että tavallaan joku vaan menee jonkun ajanjakso elämänvaiheen mukaan, mikä yhdistää. Ja niin. Se on kipeä kokemus. Tai silleen, Mielestäni. kun sä heit, menetät niitä ystäviä, niin kyllä se on ollut itselle aika vaikea hyväksyä. Niin tietyistä tyypeistä, ketkä on ollut mulle niin kuin läheisiä ystäviä. Niin sit kun on huomannut, että mä oon tämänkaan frendi vaan tämän asian takia. Ja sit kun lopettaa se asian, niin sit ajautuukin erillään. Ei enää olekaan enää niitä mielenkiinnon kohteita, just vaikka tämä alkoholi. Joo. Et 80 prosenttia <coughs> rendeistä käytännössä katosi silloin. Että ei me hengattu muiden asioiden takia kuin sen takia, että lähdetään viikonloppu ryppää. Tuu meille dokaa, tuu meille hengaa, tuu pelaa pleikkaa. Ja aina kun me tehtiin sitä, niin siihen kuuluu bisse tai viina tai ihan millä tavalla alkoholi vaan muuta. Niin on... se on vähän surullista jopa. Mulla on helvetin vaikea kysymys. Kella Kaikille tässä no. Sulle Itselle no, no, niin. myös mulle itselleni. <laughs> uh, mä voin, mä voin tota vastata itse uh. ensin ja sitten mä haluan kuulla, mitä teillä on vastattavaa. Mutta tota, miksi juot kautta joit? Ja omalla kohdalla, niin tota, mä kävin itse asiassa, öö, mä oon käynyt terapiassa Herran tähden kohta kolme vuotta. Ja siellä ollaan pureuduttu tähän niinku juurisyihin, että minkä takia sitä kaljaa nyt jumalauta pitää juoda. Ja tota, mä oon käynyt useita kertoja eri lääkäreillä puhumassa tästä öö, ongelmastani. Niin ja nyt, itseasiassa tällä viikolla, niin tota näin uutta lääkäriä. Ja se oli sillä lailla, että tää on maailman itsestään selviä asia. Sit mä olin että, että et mitä? Niin, että sä juot lääkitakses sun ADHDta. Ja sit mä olin sillä että mitä helvetä? Ni, et, niinku, et miksi kukaan ei ole edes niinku, ehdottanut tota ennen. Ja sit mä olin että tuo on kyllä niinku, loppupeleissä aika jopa loogista. Meinaako, ö, jos mä oon selvinpäin, ni niin, ja selvinpäin mä tarkoitan sitä, että en edes darrassa, vaan niinku, ihan täysin niinku, on the zone, niin mun päässäni on heittomerkeis meteliä. niinku siellä, vähän väh, niin kuin se Kävis ylikierroksilla niinko koko ajan. Mutta silloin, kun mä juon alkoholia, niin se meteli laantuu. Ja mulla on yhtäkkiä niinko rauhallinen ja niinko vähän semmoinen zen olo. Ja siis, että mä juon päästäkseni karkuun sitä meteliä. Ja se varmaan on niinko se juurisyy. Ja tota nyt mä oon menossa niinko jatkotutkimuksiin tai niinku, että me saadaan mulle diagnoosi ja sitten mahdollisesti tota, ö, lääkitys tuohon ADHD, niin tota, mä toivon, että se tulee auttamaan. Koska siis ö, vaikka tämän erasarjan kuvauksista, mistä mä mainitsin aikaisemmin, siitä on nyt kaksi ja puoli kuukautta, kolme kuukautta, niin se oli ensimmäinen, niinku, se oli niinku se askel, milloin mä täysin, että Tämä on oikeesti, nyt, nyt, on pahat tilanteet ja mä myönsin sen ääneen ihan televisiokameroiden ääressä. Ja sen jälkeen tilanne on mennyt paremmaksi, mutta let's be real here. tilanne ei ole hyvä tällä hetkellä. Se on parempi, mitä se oli kolme kuukautta sitten ja hemmetisti parempi, mitä puoli vuotta sitten, mutta tilanne ei nytkään ole hyvä. Niin mutta mulla on toivoa, että noi tutkimukset menee eteenpäin ja jos mä saan jonkun lääkityksen ja joku, tai jotenkin, toikin tuntuu sillä niinku tyhmältä, että mä tarvin jotain lääkkeitä siihen, että mä en dokaa tai jot, niinku, jotenkin naurettava ajatus, mutta Mut, Mä Mut haluan tohon nopea sanoa noista ADDstä ja ADHDstä, mulla on yksi frendi, tai no tuttu, kenellä on ADD. Ja se on polttanut pilveä päivittäin 13 vuotta ja se on nyt vähän yli 30, niin silleen, että se tietää itse, että se syy miksi se polttaa pilveä on se, että se meteli ja kaikki se niin jatkuva ajattelu, ja että sen pääs juoksee ajatuksiin A-B koko ajan, niin se loppuu sillä hetkellä, kun se saa THC, sen kehoa. Ja toinen tyyppi, kenet mä tunnen kanssa, silloin ADHD, ja se lääkitsee sitä sillä, että se dokaa. Sitten, se tää on ihan törkeen yleistä. Sitten, Just, ja sitten hän tilastollisesti Suomessa ihan tavattoman yleistä. Ei, siis, mä en, mulla ei käynyt mielessäkään, että tämä voisi johtua mun ADHDstä ennen tätä viikkoa. Eiku, kyllä, joo joo joo. Siitä on nyt ollut tosi hyviä tutkimuksia, että et, et, siis hoitamattomana ADHD triggeröi todella paljon päihteiden käyttöä. Ja mun niin kuin darvapaa kollega Laura puhuu tästä tosi paljon, koska Laura dokas sen takia, että se sai rauhoituttua ADHDlta. Tai ainakin niin mä toivon nyt, kun mä tämän tässä sanon. Mutta mun mm. Laura, Laura on puhunut siitä arvopapaa-iketillä niin paljon itse. Mm. ehkä näillä sanoilla, mutta on se niilläkin varmaan. Okei, okay, no niin, no niin, joo. joo. Mutta siis toihan on niin kuin se, se trigger, on niin myöskin addiktioherkkyyttä. Ja, ja tavallaan sitä, että se pää pitää saada hiljaiseksi. Ja mä tunnistan tuon ihan sika hyvin. Mulla ei ole ADHDta, mutta mä oon tosi levoton ihminen noin muuten. Ja esimerkiksi nyt tänä syksynä. Niin, mä, mä, sain sellaisen snadin niin hermoromahduksen nyt syyskuussa, että ihmiset puhuu burnoutista ja uupumuksesta ja väsymyksestä. Mun mielestä se hermoromahdus on paljon parempi sana sille. Niin sit mä joudun menen kanssa lääkäriin ja mä joudun hakemaan lääkkeitä ja olen silleen, että mä en nuku. Äh, mä, mä, oon ihan jatkuvasti. Mä, mä menin jopa niinku hypnotisoitavaksi, että mä saisin niin se ylivireystila laskea. Ja sitten mulle tulee semmoinen tosi typerä olo, että... Et no niin, että tässä mä oon niin puhumassa siitä, että et voi olla selvinpäin, ja sama aikaan joudun vetämään jotain nappeja, että saa nukuttua. Mm -hmm. Ja sitten mä sanoin sitten mun kaverille että asiassa just eilen, joka on ollut ää, pidempään selvinpäin. Ja se oli silleen, että et niin mut, että sä vedän niitä ollaksesi sekaisin ja siinä on se tärkeä ero. Sen takia sä otat niitä lääkkeitä, että se tukee sitä sun selvinpäin oloa. Niin. Koska siis selvinpäin oleminen, se on tosi raakaa. Se on tosi raakaa, kun sä et saa niinku leikattua sitä terävintä kärkeä kaikesta paskasta pois. Mm -hmm. Vaan sun pitää niinku hustlaa ja grindaa kaiken läpi sille tosi läsnä tai tiedätkö, enemmän läsnä kuin mitä päihteiden kanssa. Ja jos sulla on paska olo, niin sä et voi poistaa sitä, vaan sä niin kuin vaan istut sen läpi ja istut sen läpi ja sä odotat, että ehkä ensi viikolla, ehkä sitä seuraavalla viikolla se on vaikeeta. Että niin kuin, älä ole armollinen, oot tosi armollinen itsellesi, Aleksi. Mut, mut toi, hey, toi, juttu, mitä sä sanoit tuossa, että et se on tosi raakaa, niin tossa ehkä oli vastaus siihen, että miksi mä join, miksi mä otin missään jos elämä tuntuu vähän siltä, että stressi painaa liikaa, on vähän liikaa ajateltavaa, pitää tehdä tätä, pitää tehdä tota, otti illalla pari bisseä, niin aika hyvin se niin kuin lähti tasaantuu se olo siitä. Ja mun mielestä se on vähän jopa silleen pelkurimaista, tiedätkö mitä meinaa, että sä et pysty itses kanssa mennä niitä tunteita läpi, vaan sun on pakko ottaa jotain päihdainetta, että okei, okay, hei, mä en halua käsitellä näitä asioita, mä pistän ne sivuun, mä otan bisseä, ton, ton, ton verran, ja sit mä vaan niinku anna noiden tilojen olla ja pistä ne taka-alalle, koska ne tulee jossain vaiheessa uudestaan. Ja mitä sä sitten teet? Teet sä taas saman. Okei, otat bisseä. Taas taakse. Taas uudestaan. Ja mitä sitten tapahtuu? Saat oot yhtäkkiä alkoholikoukussa. Mut siis, että alkoholista tulee sulle tapa päästä karkuun vaikeita asioita. Jesse, mä, mä en oo mikään päihdelääkäri, että kaikki mitä mä sanon, niin se on jotain mun omaa kelaa ja so. siihen saa, kyllä, kyllä. Siihen saa kyllä. Niinku suhtautua silleen, että mm. et jos mä sanon joku data, niin kannattaa ehkä googlaa ja mennä päihdelinkin sivuille ja katsoa, miten asia oikeasti on. Mut mä kelasin myöskin sitä, että sä puhuit niistä saunakaalioista tai saunabisseistä. Et me myöskin tehdään sellaisia alkoholimieleyhtymiä, mihin me opetetaan itsemme. Mm. Tiedätkö, nyt on perjantai ja nyt mä laitan saunan päälle ja ping, se nyt tulee on ok, sieltä. Nyt on ok. Nyt on ok, kalle. nyt on sosiaalisesti hyväksyttyä Just näin. ottaa tämä olut, koska se on se meidän ainoa niin kun, laillinen hyväksytty päihde. Kun me ollaan sellaista kunnollisten ihmisten kansaa kuitenkin. Niin tota, myöskin ehkä se, että, että sit on mielenkiintoista seurailla, että missä tilanteissa se tulee se kela, että jostain se vaatii, että liskoaivoista nousee silleen kaljaa. Ja ehkä se sun niin yhtymä oli vahvimmillaan just siinä, kun se sauna lämpiää. Mm. Kyllä. Ja sitten just me käytiin pelaa bilist. No siinä, tietenkin. Tietysti on rentouttavaa, frendien kanssa, chillisti vaan, pelataan vähän bilist, juodaan pari bissejä ja lähdetään himaan. Ni se oli kans itselle niin huono tapa. Ja sit, kun sitä kävi kerran viikossa pelaa, niin siinä tuli sit vielä lisää sitä bisseottoa. Että jos perjantai saunakaljat, kaksi saunakaljaa, kolme saunakaljaa, sit lauataan että pelaa bilistä, taas pari kaljaa. Niin siinä on koko ajan vähän sitä alkoholia elimistä se On, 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 joo. Ja myöskin se, että no ensinnäkään mä en tiedä, onko parin kaljaa ottaminen aina huono tapa, mutta sen mm. tietää vaan ihminen itse, että onko se itselle huono tapa vai ei. Mutta jotain sä sanoit siitä, että että on aina niin kuin vähän alkoholia veressä. Niin on myöskin siis niinku aivoissa tavallaan, että jos koko ajan ottaa vähän kaljaa, niin siis sehän vaikuttaa aivokemioihin ja mm -hmm. se vaikuttaa mielihyvähormoneihin. Ja tavallaan musta tuntuu, että mä olin niinku vuosia kaiken järjen mukaan jatkuvassa krapulassa. Mm -hmm. Että osa vaikka niinku mun masennusoireista oli pakko olla siis niinku kemiallista darraa. Että jos mä dokaan kolme, neljä kertaa viikossa, niin ei ne ehdi poundaa missään vaiheessa normaaliksi ne mun mielihyvähormonit. Ja sitten on liskot ja sitten istutaan taas siellä lääkärissä silleen, että haluan kuolla. Joo, siis. Niin Hirveimpiä tunteita on se, kun sä tajuut, että kello on yhdeksän illalla ja mulla on kaapis enää kaksi tai kolme bissa. Näin tuu riittämään. Niin. Ja siis, et, et, et sä saa sitä niin mistään enää. Ja sit yleensä vielä näin yleisradion työntekijänä, niin mä oon aina persaukinen, koska lisää liksaa kiitos. Niin tota et sä voi mihinkään baariinkaan lähteä. Kahdeksan euro tuoppi, what the fuck. Niin, Asutko sä punavuorossa? Enkö eh, enko pitskussa. Oh, Okei. Okay. Tota, niinku, se, se, niinku, se, se tää on vähän tämmönen niinku että välttääkseen sitä, että alkoholi loppuu kesken, niin sitä tulee ostettu naurettava niinku, siis niinku liikaa. Ja sit kun sitä on liikaa, niin sitä jää seuraavalle päivälle. Eli heti aamulla, kun sä avaat sen jääkaapin, niin siellä on kylmää kaljaa valmiina. Miksi mä en ottais sitä? Niinpä. Niin se, siis se, se, se niinku, kun sä ostat illalla liikaa, niin se on niinku vähän niinku lupaus jo sille, että huomenna se alkaa heti aamusta. Ja yeah, that's fucked up. Ja sitten, jos sä otat aamulla sen ensimmäisen, ei se keskellä päivää lopu, kun sit, sit se menee niinku kellon ympäri. Ja se on niinku ehkä pelottavinta, että sä oot koko päivän niinku siinä no humaltunut. Niinku et, ensin sä heräät niinku siihen darraan, paitsi että täytyy mu sanoa, että mulla on tosi harvoin darroja. Tai omalla tavallaan mulla on ehkä niinku jatkuva darra, esimerkiksi mitään niinku päänsärkyjä tai oksetusta tai mitään tämmöistä, niin mulla ei ole käytännössä ikinä. Mutta sitten on jotain, niinku muutaman kerran on käynyt sillä lailla, että mä herään aamulla. Sitten mä katson, aha, no onpa oksentanut lattialle. Onpas, onpas hauska juttu. Mm. Ja niinku, niinku tämmöisiä, että niinku, et ihan tota niinku blackout, et en mä muista niinku tämmöisestä mitään. Ja tota, se on, niinku, se on tosi pelottavaa. Niinku, et, ihminen saattaa tietoisesti tai ehkä jopa niin, onko se tietoista, jos sä juot itses niinku niin, tota, mut niinku ihan siis niinku tekemällä tehty tilahan se on. Ja se on niinku, nyt kun sitä tällainen niinku ääneen sanoo, niin se on niinku tosi pelottavaakin, että ihminen valitsee tehdä itselleen noin. Joo ja, ja siis mun mielestä, tää on mun mielipide, alkoholin käytöstä, mutta et jos meidän kuuntelijat nyt miettii, että no mistä mä tiedän, onko mulla niin ongelma, että eihän mulla ongelma, mä oon tavallaan viikonloppuisin tai jotain muuta, niin mun mielestä mä huomasin itse, itsessäni tämän silloin, että silloin kun sä et pysty olla ottamatta, niin silloin se on ongelma. Et silloin kun sä et pysty sanoa itsellesi, jos sulla on nyt tilanne ottaa kaljaa ja sä et pysty olla ottamatta, vaan sun on pakko ottaa, se sanonta pakko ottaa, niin sit se on ongelma. Tämä on mun mielipide. Ja silloin mä huomasin sen itseni kanssa, kun mun oli pakko ottaa. Mä en vaan pystynyt olla silleen, no en mä nyt juon näitä. Vaan mä ajattelin just näin, no on nää kaljat ostettu, mitä helvettiä, mä juon nämä pois alta, niin sanotusti. Mm. Niin sit mä tajusin, että okei, okay, nyt tässä ollaan menossa johonkin suuntaan. Että mä oon vähän menossa sille tielle, että tästä tulee ehkä jossain vaiheessa ongelma, jos mä jatkan tällä tiellä. Ja mä sit vedin liinat kiinni ja oli, okei, okay, nyt mä pakitan ja mä mietin, että mitä mä voin tehdä tällä asialla. Ja silloin mä päätin tänne, että nyt mä lopetan kokonaan alkoholikäytön ja mä katon, kuinka hyvä itsehillintä mulla on ja että onko se alkoholi mulle ongelma. Tota, no ehkä enemmänkin Katrilta, kun sulla on vähän pidempään tota selväpäisyyttä takana, niin tota, loppuuko se himo ikinä? Joo, se loppuu. Se Hyvä. Vähenee. Good news for Aleksi. Mutta siihen tilalle voi tulla muuta sekoilua, minkä, minkä kanssa pitää sitten tiilaa. Että siis en, en, mä enää... Okei, okay, kevät. Kevät on mulla aina paharasti. Silloin, kun tulee tota, Ekat pussikaljakelit ja terassit aukeaa. Se on mulla aina semmonen ja se on tosi monille ihmisille. Ähm, ihan tällä kokemuksellisesti. Me saadaan Darra Vapaan IG-tilille siis ihan älyttömästi jengiltä viestejä vaikka siitä, että miten, miten on enää puhelin ei soi perjantaisin, mitä frendit on jättänyt tai keväisin siitä, että, että taas alkaa niin kuin ja kelit. Ja mulle se on jotenkin, kun se on semmoinen lupaus kesästä ja sit mä haluaisin vaan mennä levyttää sinne puistoon ja ottaa sen matkakajariin ja sytyttää rökki ja tiedätkö nojata taaksepäin ja avas kumpa. Et se on mulle paha, oh. mut muuten niin mä sanoisin, että se vähenee. Mutta mut tota sieltä on sitten tulossa aikamoinen package jota pikkuhiljaa pitää alkaa purkaan, koska äh, kun lopettaa alkoholin käytön, niin sulle jää käsiin ihan valtavasti tyhjää tilaa. Siis sulle jää käsi ihan konkreettisesti aikaa. Äh, sä oot, no, sä oot vähän enemmän läsnä, sä alat kelaan kaikki juttuja ja sitten sieltä alkaa puskeen kaikenlaista ylös. Ja mulla on myöskin siis sellainen olo, että se mun tyhjä tila, mikä on alkoholin jälkeen käy, niin jää nyt käteen, niin se ei ole vieläkään täytetty – eikä myöskään se tyhjä tila, mihin mä alun perin aloin juomaa, semmoinen joku omituinen paikka mussa sisällä, mitä mä en tiennyt millä tehdä ja mihin mä aloin dokaamaan. Öm, joten niitä pitää alkaa käsittelee ja sit, sit sekoilusta voi tulla vähän erilaista. Että siinä voi vähän eri tavoin flippailla. Tää oli nyt todella huono mainos raittiuden puolesta, mutta that's how it is. Ei se ole helppoa. Jos se olisi helppoa, kaikki olisi raitteita. Niin. Niin jo, tai siis sille, että jos se joku asia olisi helppoa, niin kaikki tekisi sitä. Niin. Tota, mä en, niin kuin, siis ajatus siitä, että mä en enää ikinä jois bissee, niin se niin kuin, hyi helvetti. Älä kelaa sitä, älä kelaa sitä. Hyi, Joo. ante, siis hyi vittu. No, mutta jos... Älä kelaa sitä, siis se on ihan, sitä ei kannata miettiä, mietti päivä, viikko, tiedäkö, kerralla? Älä vaan ajattele, että mä en tule enää koskaan juomaan. Sitten musta tuntuu, niin kuin, että edelleen mä välillä kauhistun sitä, että mä oon että mitä mä oon mennyt tekemään. Minkä takia mä oon niin kuin valtamediassa sanonut, että mä en juo enää. Miten niin mä en juo enää ikinä. Ja mulla on sen jo kolme ja vuotta alla. Ja sitten se niin kuin kourasee mua jostain, tiedäkö, vatsasta silleen, että mitä mä oon mennyt tekemään. Että ei, ei kannata kelaa sitä. Päivä kerrallaan. Jep, jep, jep. Vanha AA-viisaus. Tota, ei, ei, ää, ää, ei, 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 ei. Oi, oi. Nyt kun, <coughs> nyt älä ku siis, sitä. Näistä henkilökohtaisista jutuista, ne niin tota, miten niinku yhteiskunnallisesta kannasta, jos katsotaan alkoholin käyttöä, vaikka su- no otetaan nyt Suomi, kun Suomi on sellainen maa, missä on alkoholin liikakäyttöä tosi paljon. Et, tosiaan kävi ranskasta se ehkä kolmisen viikkoa sitten ja siellä tehdään tosi paljon sitä, että otetaan se yksi lasillinen viini, ehkä kaksi maksimissaan ja ruoan kanssa syödään illallinen joskus kasilt ysiltä perheen kanssa ravintolassa esimerkiksi. Ja sit se on siinä, että sitten ei enää oteta sitä, sitten ei oteta enää viiniä tai muutakaan, että se jää siihen sitten. Niin sit... Suomessahan ei, to... sehän on vasta alkumaljot niin ja... melkein kaikilla, lähes kaikilla, jotka ottaa sitten vaikka viikonloppuun, että aloittelut on se yksi lasi, kaksi lasia ja sitten aletaan niin vetää enemmän, bum bum bum. Niin että Ota... minkälainen tämä alkoholikulttuuri teidän mielestä on Suomessa? Ja miten sitä niin kuin mainostetaan? Onko se ok? Onko se... Mitkä on teidän mielipiteet? Anna palaa sieltä pöydä toiselta puolelta vaan. Joo. Mä en tykkää puhua alkoholikulttuurista, vaan mä tykkään puhua kulttuurissa, jossa alkoholi on niin kuin tosi merkittävässä roolissa. Mm. Suomi on sellainen kulttuuri. Ja just, tiedätkö, me usein ihannoidaan tätä tota Ranskaa ja Italiaa, missä sitä viiniä juodaan ruoan kanssa. Mm. Mehän ei perinteisesti olla juotu viiniä ruoan kanssa, koska ei me olla mikään viinimaa. Mm. Äh, mä voisin siteraa jotenkin, tai referoida Antti Maunoa, se on sellainen tosi cool äh, biletohtori ja dosentti, joka on tutkinut sitä, miten suomalaiset bailaa niin hän on puhunut siitä, että, että tavallaan Italiassa vaikka niin se viini voi olla se oman niin kuin tilan tuote. <coughs> se nähdään yhtenä elintarvikkeena, hmm. mikä olisi Suomessa vastaava, niin kuin historiallisesti olisi piima, hmm. Että et tavallaan, että ei meillä ole sellaista kulttuuria ollut. Ja me, me juodaan tosi paljon, kun me juodaan ja me ei, niin kuin ja, ja sitten toisaalta taas tavallaan, että jos me yritetään niinku pakottaa meidän kulttuuri sitä, että sit me juotaisiin myöskin sivistyneesti illallisilla, niin sitten me oikeastaan vaan lisätään ylimääräinen kerros siihen meidän valmiin dokauskulttuurin päälle. Että sitten me joka niinku dokataan helvetisti viikonloppuna ja juodaan viiniä illallisilla. Ja... Myöskin mä ajattelisin silleen, että Suomi on semmoinen aika niinku protestanttinen maa, että me niinku, tiedätkö, työt tehdään kunnolla. Niinku tää Ellun tuntematon mm. sotilas, mm. kaikki tämä. Ja meillä on niin kuin valtava iso ero siinä arjen ja juhlan välillä. Et arkihan ei ole meille sellaista, että me lähdetään tuonne Turuille ja toreille istuskelemaan ja viettää aikaa ystävien kanssa ja polttaa sissaa. Vaan niin kuin, että me ollaan aika lailla himassa, että tehdään työt tullaan kotiin, työt tullaan kotiin ja sitten tulee se viikonloppu. Ja sitä viikonloppua varten eletään ja sitä varten suoritetaan. Ja sitten tulee se perjantai ja saunan lämmitys ja ai, että kun nyt saa viimeinkin ottaa sen pissen. Meidän pitäisi niin kuin yhteiskuntana chillaa. Öö, meidän pitäisi suorittaa helvetisti vähemmän. Meidän ei pitäisi olla niin kunnollisia. Meidän pitäisi saada selvinpäin myöskin sekoilla enemmän. Ja jotenkin vapauttaa vähän itsemme siitä kunnollisuuden, suomalaisuuden ikeestä. Hmm. Ja mä veikkaan, että ehkä sitten me dokattaisiin ainakin paremmin, vähemmän tuhoisammin. Et suomalaiset on liian kunnollista kansaa. Että sit kun juhlitaan, niin sit juhlitaan. Että sit vedetään ihan päätyy astikkoa. On niin kuin pitäydytty se viisi päivää siinä sen tilassa. Uu, solko. Ja, olko. Joo, ja, niin Sitten viikolla, hieno homma. Kyllä. Nyt saat vetää pöntän. Mut sillä, ja se, oikeutetaan mennään, sillä se oikeutetaan itselle. Sillä se oikeutetaan niin. itselle. Nyt mä voin vetää yöhön asti. Tää on ansaittua. Mm, mä oon kyllä. ansainnut just näin. Ja sitten lähetään Tallinna Viinarallilla ja haetaan 80, jota virolaiset ei itse osta, koska se on niin kauheeta litkua. Se on tosi erikoinen. Me ollaan se ehkä tulee jostain kieltolaista. Tai toi Antto, Antto Terras puhui just kirjassaan, semmoinen kuin Suomalaisuuden kultainen kirja, joka on siis mm. ihan hillitön. Niin se puhui siitä, että me niinku kieltona aikana myöskin opittiin siihen, että et kun meillä on alkoholia, niin se on sitten parempi olla niinku mahdollisimman vahvaa, koska me ei tiedä, mm. milloin me saadaan sitä seuraavan kerran. Mm. Ja sen takia me vaikka niinku juodaan jotain 80 ja tehdään kuule hääbooli tynnyriä josta on aivan järkyttävästä etanolista. Mm. Tuli mieleen semmoinen pikku keissi. Mikä keissi? Tota, eräs hyvä ystäväni, niin hän oli saanut tota, ö, isovanhempansa jäämistöstä niin tota, erilaisia alkoholeja. Ja yksi Voiko niistä pulloista, olla suomalaisempaa juttua, kun saada perinnöksi alkoholi? Testamentti kirjattu. Tota, Matiokselle sitten menee nämä. Yksi näistä pulloista sattui olemaan vanha kunnon pirtua. Mm. Ja tota, Öö, mikä se oikein nimi nyt sitten mahtaa ollakaan, mitä siinä pullossa lukee, mutta eihän siinä nyt pirtulue. Mutta kyseessä on siis 96 prosenttinen alkoholi. Ja kotikeitetty kamaa e varmaan. Ei, siis se oli ihan niinku, siis niinku lää se mitä niinku lääkärit saa. No. Niinku, ihan siis real deal, 96 prosenttista alkoholia. Ja tota, kävi tämmönen juttu, että me sitten ihailtiin sitä pulloa siinä ja oltiin, että Oo, nyt on niinku, nyt on ammattilaisten Mimmäinen se pullo oli? Se oli semmonen niinku muovinen ja näytti niinku lääke, niinku et se näytti ihan niinku lääkekäyttöön niinku tarkoitettu. Joo, olla. ei mikään mehukattikaan. Joo, ei, niin. ei siis tavallaankaan. Aleksi ammattilaisten niin. tavara, kene ammattilaisten, ryhyppäyksen ammattilaisten. Kyllä, <laughs> okay. niin tota, ö, okay. tää on siis ihan juttu. <laughs> <laughs> Mun frendi on sellainen. Mä niinku maistan tota. Mä niinku maistan tota. Se kautta puolikkaan sen sitä. Sitten mä että et sä tota voi vetää. että se on melkein 100 prosenttista alkoholi. Sitten se oot, joo joo, kuvataan, kuvataan video, kuvataan video. Sitten mä oon, että no, no, mä, mä kuvaan sit niinku video tästä, kun sä vedät toi. Et kontenttia, kontenttia. mitä käy. Ja tota, ko, siinä pullossahan ei lue niinku pirtu. Ja sit me oltiin sillä lailla, että hetkinen, että mikä tän niinku niinku puhekielen nimi on. Ja sitten me, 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 ei muistettu, että se on niinku pirto. Ja sitten me ruvettiin niinku googlaamaan ja niinku ennen kun tämä mun frendi niin joi, niin me googlattiin, että mikä sen nimi on, että me saadaan sanoa, että jaha, että nyt Pirtu testissä. Niin tota, heti Googlen etusivulla öö, laimentamattoman piirton öö, Pirtun juominen hengenvaarallista. No totta helvetissä ja se on tota, hengenvaarallista. Ja me, me oltiin näin lähellä, ettei jätkä vetänyt sitä. Sä oist voinut kuolla tyyliin siihen. Ja sit me molemmat sillä, että kuinka tyhmiä me ollaan. Niin kuin, hauska äh, TikTokki. Äh, niin kuin, siis toi on niin kuin typerimpiä varmaan niin kuin tänä vuonna, mitä mä oon niin kuin tehnyt. Näin lähellä, ettei se vetänyt sitä raakana. Joo, ihan Ja mä olin myrkyy. ihan messis niinku, äh, äh, hauska juttu, äh. saa Se on tota... hirveet jos sä vedät 96-pinnasta, siis jengilhä, kun on vetänyt liian tiukka alkoholi, niin lähtee näkö. Siis kaksi ja puoli kertaa vahvempaa kuin normaali viina. Vedetään tätä raakana! Siis to... heil... Mikä idea! Just toi, mitä sanoit siitä 80-pinnasesta, <laughs> niin siis silleen, että toi on kyllä ihan totta, että suomalaiselle se, että mitä tiukempi, sitä parempi. Mm. Niin kuin että et tollaiselle, jos sä vedät oikeasti tosi paljon ka, niinku viinaa öö, tai vissejä. Mä en ole ikinä ollut viina-ihminen. Se siinä että mä, mä en niinku, liköörit, viinat, tollaset. Äh, et joku pikku viskipaukku on itselle sellainen, että sen mä voin vetää. Ja se on vielä ihan ok, että se niin uppoo, mutta noin muu, muu, ei, ei, ei. Et mä oon ollut aika sellainen keskiketterän litkiä aina jos mä oon ottanut jotain alkoholia. Mun alkoholismissa on yksi hyvä puoli. Mä en juo viinaa lainkaan. Siis viina on mulle ihan niinku se punainen täysin vaite. vieras niinku käsite. Että tota, ö, olen siis kyllä viinaa joskus juonut, mutta se ei ole yhtään mun juttu. Mulle ei tuu siitä hyvä olo, vaan mä suutun. Siis mä tuun siis <coughs> mä, mä flip Sä, sä flippailet. Jo, siis Joo, siis niinku pieninkin vastoinkäyminen, tai välttämättä ei edes vastoinkäymistä, niin saatan haistatella kaikki joo. kaverini läpi ja haista sinä, älä sinä tule tän, niinku, musta tulee tosi vihane, jos mä oon viina. Miksi? Kaljast mulle ei käy sama. Kaljast mä oon niinku vaan, mm, chill, chill, ei tässä missis. Mulla en on sama. Sovi kaikille, jo. on sopinut aina kaikki alkoholi tosi hyvin. <laughs> niin se oli vähän niinku se Alkoholistin ongelma. ensimmäinen ensimmäinen joo, joo niin sopii niin autoa, ihan, lähtis. ihan saakka kaikki. Okei, no joistain lähtee muisti enemmän kuin toisista ja siinä mun kirjassa on just näistä ja että mä oon esimerkiksi vaihtanut maasta toiseen äh, niin kuin blackouti aikana. Mutta, tota, ja hoitanut niinku ja kaikki, eikä mitään muistikuvaa mistään. Mutta siis mä, mun lemppari alkoholijuomali Jägermeister jäillä, niin tällä teistä juomalasista. Mm. Se on, oli, että se oli hyvä. Mä, mä, olin matkaoppaana siis mun niin aikaiset kaksikymppiset. Ja meillä olisi aina läppä, että kun lähdetään yksille, niin ne yhdet on siis, että me ostetaan niinku pullon ja pullon ja sitten niitä vuorotelle. Ja no kaikkea ei voi saada, enkä mä nyt silleen, mä en kaipaa tavallaan enää niin juomista, mutta mä kaipaan ehkä jotenkin sitä tunnemuistoa. Just sitä, tiedätkö, että no niin nyt ollaan irti ja, mm -hmm. ja, ehkä, ja ehkä en mä edes myöskään halua demonisoida dokaamista. Mm -hmm. Olihan siihen nyt syynsä, että miksi mä dokasin, että se oli hemmeti hauskaa myös. Mutta tota, Aleksi, sanoitko sä äsken, että sinun alkoholismissa? Vittu. Voi vittu. Ei, ei pitänyt sanoa. leikataan pois. Alkoholiongelma. Ei ole alkoholismia. Ei ole alkoholismia yhtään. On vain alkoholiongelma. No niin. Se sitten tuli siellä. Miksi piti sa Voi. Ja no niin. Nyt se on. Nyt se on sanottu. mutta tota... Nyt se on sanottu. Mä haluaisin vaan jotenkin kuulla siitä, että, että miltä susta tuntuu, Tai siis, Miltä susta tuntuu? Ei mut oikeasti siis niinku mitä, mitä tunnetiloja sä oot niinku mennyt tässä läpi? No, tekee aika paljon mieleen bissejä. Se, se nyt on tässä ehkä päällimmäinen tunne. Ja tota, siellä jääkaapissa, siellä on, olen täysin tietoinen, kuinka monta ja mitä alkoholijuomia siellä on. Pitäisikö sun heittää ne helvettiin? Niin. Lahja öö, siis tämä on vastaus tuohon kysymykseen, pitäisi. Mutta teenkö niin? Tuskin. Miksi? <tus> <tus> tuntuuko se? <tus> <tus> tai siis tavallaan... Tiedätkö, vaikka sä heittäisit ne pois sieltä, niin siis alkoholi ei tule katoa mihinkään. Et ei, jo vaikka se sä kokeilisit tiedätkö, pari viikkoa, niin ei, ei, ei tule uutta kieltolakia. Alkoholi löytää edelleen kaupasta ja alkoo valtion monopoli ei tule katsomaan mihinkään hyvin merkittävä tota, rahoittaja alkoholiongelmien hoitamisessa Suomessa. Et, niinku, mä ajattelisin, että, et heitä tota, ne omasta jääkaapista pois, kato pari viikkoa ja luota siihen, että kyllä sä löydät alkoholia sit, jos tulee semmoinen olo. Siis mä olin tosi just vähän aikaa sitten, niin mä olin kuukauden juomatta. Ja, tota, siis niinku ihan niinku tippaakaan. Ja tota, oli helvetin hyvä olo. Ja <laughs> sitten se kuukauden jälkeen mä olin, että no, mitäköhän se kalja nyt maistuu. Ja ei olisi pitänyt. Ei olisi pitänyt. Se kuukausi oli itse asiassa aika helppoakin. Mutta tota, ol... siitä ju... olisi pitänyt jatkaa sitten toinen kuukausi ja sitten vuosia, ja sitten vaikka loppuelämä, mutta ei se nyt sitten mennyt niin. Anteeksi, kun mä puhun koko ajan päälle, sori. Mulla on vaan toi herättää niin paljon kaikkea. Uh, Joo, itse asiassa niin kuin pisse heti, kun se kuukausi oli mennyt. Tiedätkö, Joo, päivää. todellakin. Joo. Toi on tosi yleinen aika, milloin ymmärtääkseni ihmiset repsahtaa juomaa On siis tiedä, kun on joku tommonen soberversary tai tommonen juomattomuuden juhlapäivä, mm -hmm. että vaikka kuukausi tai kuusi kuukautta tai yksi vuosi. Niin Silloin sitä joko erehtyy kelaa, että eihän tässä olekaan mitään ongelmaa, kun tämä pysyy näin hyvin lapasessa, mm -hmm. joten otan. Tai sit haluaa just vähän testata, että no, miltä se tuntuu. Tai sitten haluaa jälleen kerran palkita itseään. Ja sitten se ensimmäinen. Palkinto, mikä sieltä tulee mielestä, on missä. Että tota, noissa kannattaa olla varovainen, mutta että et ole mitenkään, tiekkö, tilastollinen poikkeus. Sellaista se on, et ole yksin tämän kanssa. Joo ja jos joku kuuntelijoista siellä painii tällaisten samanlaisten ongelmien kanssa, niin et ole sinäkään yksi. Meitä on monta. – tansi... Alkoholistit vois mennä lakkoon tai jotain. Aloittaa jonkun siis, yhteinen no niin. lakko. – Kaikki alkoholistit, stand up! <coughs> siis me vallataan eduskuntatalo tai tehdään jotain. Niin siis tästä lähtee nyt. Niin, – Mutta sinne jäisi aika paljon kansanedustajia sisään. Mm. – Totinka. – Että tota, joo. Oi. Suuri hei. valiokunta. okei, ei, okay, en mä sano okay, okay, no, no. Ei, jo. hei, tuota, Aika hyvä juttu. Joo, ja ä, promot, heitä omat promot tähän näin, että mistä meidän kuuntelijat, katsojat löytää sun tuotteen? Mun tuotteen, <laughs> minun alkoholismini. Okei. Okay. Meillä on Darra Vapaa IG-tili sekä myöskin TikTok. Laura Huslaa TikTokin enemmän, koska hän on siinä lahjakas ja minä Daiju ja vanha. Sitten me järjestetään Sober Furious Yökerhoklupeja, mm. mutta tota, et Darvapaa, ja sitten mun kirja Aamu ilman Darraa, niin löytyy kaikista äänikirjaäpeistä itsenä ka lukemana. Tuolla. Anteeksi. Ei <laughs> se mitään. Ja. Ö, kirjastoista, kirjakaupoista, you know the thrill, sieltä, missä kirjoja on. Oisko se tässä? Mun nimi on Katri Ylinen ja sekin löytyy IKEstä. Voi tulla kertoa, jos oli ihan kuraa tämä kaikki. Hei! Kiitos. Sinne, sinne siikailemaan sitten, jos kiinnostelee enemmän tämä aihe, niin sieltä löytyy sitten tietoa. Ja tosiaan äh, muista siirtyä YouTuben puolelle äh, katselemaan tätä äh, podcastia näet siellä hienon paidan. Haluatko vielä vähän näyttää sitä? Täällä. Siinä on vanha kunnon Iceman, Ja jos et tiedä kuka se on, niin käy katsoa YouTubesta ja katso kohta, missä kohdassa olet nyt, niin. Näet sen sieltä. Niin ja tosiaan tänään tällä Herran päivämäärällä ilmestyi muun muassa Yle Areenaan Retkikunta jäämerelle niminen sarja, jossa enemmän keskustelua alkoholista ja no siis paljon sen sarjan pointti ei ole alkoholismi tai muutenkaan alkoholikeskustelu, mutta se on hyvin läsnä siinä, niin tota menkää katsomaan, se on, se on, aika, se on aika hyvä. Vaikka itse sanonkin. Ja tota, näette, kun aikuinen 29-vuotias mies itkee, silmät päästään useeseen otteeseen. Niin käykää katsomassa Retkikunta jäämerelle. Mun ja Lloyd Lipison tota, uusin tuote. Kiitos kaikille. Möi möi. Moikkuu! Mikä tervetuloa vaan tänne meidän ohjelman pari. Bye bye!